helvetti? Miten sä tänne pääsit? Arvaa! Mitä sulla on siinä? Paska. Etkö sä juonut tästä? Kyllä. Se haisee ihan hirveelle. No ei ihme. Tää paska ei tasan ole valmista. Ethän kerro kellekään. Sillä ehdoin, että lähdetään saman tien Makuuhuoneeseen. Mitä nyt? Sä oot ihana. Mistä oikein olitte? Haukotti. Paska. Miten Sofia oikein voi olla tommassa kunnossa? Eihän se ole ottanut kuin yhden siiderin. Mä tajun. Sofia, hei. Sofia! Oi helvetti. Sofia! Sofia herää nyt!